Näytettiin, että tämä on aika erikoinen alue niin kuin kaiken kaikkiaan. Nyt tämä kolmio, missä on Glastonbury, Avebury ja Stonehenge. Mutta se on paljon suurempi alue silloin, kun tämä on koko tavallaan järjestelmä tänne maan päälle on syntynyt tai tehty. Me ollaan nyt Stonehengissä. Ja mun on pakko kyllä sanoa, että mä yllätyin tästä energiasta. Koska ajatuksena on, että oh no, kuinka hirveän paljon turisteja täällä taas on siis satoja autoja, parkkipaikka täynnä. Mutta energia on ainakin tällä hetkellä niin tosi voimakas. Ja vaipui ihan semmoiseen meditatiiviseen tilaan, kun tultiin tälle alueelle hyvissä ajoin. Tuli läppää siitä, että se Glastonburyn Thor-kukkula niin on vähän samankaltainen informaatiopistekeskus kuin mitä me löydettiin Bosniasta. Ne, jotka oli mukana, tietää, mitä mä tarkoitan. Siellä oli semmoinen paikka, missä oli informaatiokeskus, fyysinen piste, kukkula myöskin, jossa voitiin tavoittaa korkeampia sivilisaatioita tai korkeampia tietoisuuksia muualta päin meidän galaksia. Näytettiin, että tämä on aika erikoinen alue niin kuin kaiken kaikkiaan. Nyt tämä kolmio, missä on Glastonbury, Avebury ja Stonehenge. Mutta se on paljon suurempi alue silloin, kun tämä on koko tavallaan järjestelmä tänne maan päälle on syntynyt tai tehty. Niin silloinhan tämä on ollut todella suuri alue. Kattaa koko tämän Englannin ja tämä on ollut silloin kuulemma manteretta. Ja näytettiin monenlaisia kuvia siitä, että miten nämä linjat on täällä kulkenut. Eli Englanti esimerkiksi silloin, kun tämä on syntynyt, niin ei ole ollut vielä saari. On oikeasti tekemistä myös Atlantiksen energioiden kanssa. Ja tämä Stonehenge nyt sitten on muinainen portaali, joka on ollut, jota sanottiin, että se on levitaatiosentteri. Elikkä se informaatio, mitä on tullut niin kuin jälkeenpäin kaikista kesäpäivän seisausjutuista ja muista, niin se on vaan ripaus sitä informaatiota, mitä siinä alun perin on ollut. Elikkä silloin kun mä näin sen, tai näytettiin se kuva ennen kivipaasia, niin sen tehtävä on ollut eri. Eli kivipaadet on tullut vasta sitten jossain vaiheessa merkitsemään sitä aluetta, mutta siinä vaiheessa ilmeisesti on jo se alkuperäinen informaatio kadonnut. Mulle näytettiin nyt tarkka piste, mihin me asettaudutaan Patrikin kanssa nyt sitten tuolla paikan päällä. Ja hetki siellä riittää ja sitten meidän työ tavallaan on tehty siinä tai se mitä siellä vastaanotetaan, mitä siellä herätetään, niin se tapahtuu aika nopeasti.
Eli ei tarvitse tuntitolkulla nyt seisoskella tuolla sateessa. Ja näytettiin silleen ylhäältä päin. Tätä on nyt vaikea selittää, mutta se, että ylhäältä päin niin kuin sieltä portaalista käsin, miten näitä viljapeltokuvioita tehdään. Eli siihen luodaan tavallaan semmoinen niin kuin aikasuoja, niin ne sanoi. Eli aikasuoja tarkoittaa tässä tapauksessa siitä, että siinä paikan päällä kaikki näyttää tässä ajassa ihan samalta. Ja sitten kun se aikasuoja otetaan pois, niin sitten siellä onkin yhtäkkiä viljapeltokuvio, näin yksinkertaistettuna. Mutta näytettiin niinku energiatasolla, että miten se viljapeltokuvio muodostuu. Ja tällä hetkellä mä sain semmoisen kuvan, että on muodostumassa tähdenmallinen, vähän niin kuin tähdenmallinen kuvio jossain päin täällä. Ja se tapahtui kullanvärisen ja liilan ja sitten semmoinen niin kuin magentan punaisen värisellä energialla. Eli näissä viljapeltokuvioissa niin voi aistia sen sanoman, jos kykenee tavoittamaan sen värin, mikä siihen kuvioon liittyy. Sekin kertoo kuulemma siitä sanomasta paljon. Kuulostaa kauhean monimutkaisilta jutuilta, mutta ehkä jos niihin paneutuisi nyt vielä tarkemmin ja ottaisi vastaan, mitä muuta siihen niin kuin liittyy, niin sieltä saisi niin kuin auki enemmän informaatiota. Nämä on aika vaikeita selittää sanoilla, mutta se, jos ajatellaan, että tämä alempi käsi on äiti maan energiapiste, niin se energia, mikä tulee just sieltä korkeammasta taajuudesta, niin saa liikkeelle fyysisen tason siellä alhaalla. Ja siinä on ikään kuin semmoinen energiasuoja tai putki siinä alueen ympärillä. Ja sitten se putki vaan nostetaan pois. Ja se ilmentyy se taso sinne, niin kuin, tai se energia sinne fyysiselle tasolle. Nyt ne äsken niin kuin nosti tavallaan katsomaan ylhäältä päin, miten tämä kuvio nyt tällä hetkellä muodostuu. Parempaan mä en pysty. En osaa paremmin niitä selittää. Mutta edelleenkin on aika hämmästynyt fiilis tästä alueesta, koska mä en odottanut. Tyhmää kyllä oli joku etukäteiskäsitys siitä, että tämä on taas yksi semmoinen turistipaikka, jos joutuu vaan huokaan syvään ja nopeasti pihalle. Mutta ihan niin kuin olisi laitettu nyt vähän eri taajuuteen meidät kummatkin tälle, että mä näen ton energiasta, että se on samalla täydellä kuin minä, että me ei ihan olla nyt täällä turistitaajuudella. Me mennään nyt omassa energiassa katsoa ja kerrotaan sitten lisää, mitä siellä tapahtuu. Haettiin energioita, jotka on aikoinaan liittänyt meitä tähän paikkaan semmoiseen aikatunneliin ja käytiin hakemassa näistä korkeammat energiat pois ja sitten laskeuduttiin takaisin korkeamman energian avulla tähän tilaan ja tähän paikkaan. Se oli kyllä voimakas kokemus mullekin. Tällä hetkellä on aika semmoinen, voisi olla pihalla oleva olo. Ei oikein tiedä, miten nämä kaikki liittyy yhteen, mutta se selviää aikanaan niin kuin kaikki muutkin erikoiset reissut, mitä on tehty.
tosiaan Salisburyn katedraalissa ja me oltiin semmoisessa huoneessa, pyöreässä huoneessa, joka oli Magna Carta, joka muistaa historiasta, mitä Magna Carta tarkoitti, niin sehän oli, oliko se nyt 1200-luvulla, pakotettiin silloinen kuningas luopumaan kirkollisesta vallasta, että se ei ollut enää Jumalan asemassa. Ja siellä oli kaikki nämä korkeat, mitä nämä nyt sitten oli, maanomistajat ja muut, niin oli mukana siinä, plus sitten kirkon ylimmät. Ja me oltiin siellä huoneessa, niin siellä kävi kyllä henget päälle aika voimakkaasti. Ja se viesti, mitä tuli, niin oli se, että sinne on joku pyhä vala tehty, jossa nämä on luvannut, tietyt sielut on luvannut jäädä vartioimaan, että oikeus toteutuu niin kuin tulevillekin sukupolville. Eli se, mitä allekirjoitettiin silloin, kun allekirjoitettiin Magna Carta, niin se oikeus. Ne jäi vartioimaan, silloin Patrik ikävä kyllä pisti ne eteenpäin, että ne ei ehkä enää ole siellä vartioimassa oikeutta. Toivottavasti se ei tarkoita mitään ikävää. Ei se on varmaan toteutunut muutenkaan. No ei. Tää on taas vähän tämmönen isompi tinki. Maailman vanhin toimiva kello. Tällä tätä on rakennettu. Kivi kerralla.